Lähellä on kyynel ykköseen noususta. Työnteko on palkittu viimein. Nousu ykköseen on tosiasia. Miltä se tuntuu? Ihan mahtavaa. Ja kyynel oli tuo kentällä jo silmässä, kun siellä juostiin ja jätkiä taas halailtiin. Tää on ihan mahtavaa tällä hetkellä. Fiilikset katossa. Tää ja huominen nautitaan kyllä. Tää on ollut kovan työnteon tulos. Miten Ilves on kasvanut tässä matkan varrella joukkueen? No, onhan se nyt vuonna 2008 aloiteltiin, niin tässä on pikkuhiljaa parannettu taustoja ja joukkuetta. Ja tuntuu siltä, että Ilveksen on imua ja tuntua, että on ollut kyllä hyvä joukkue, ja mikä joukkue nyt oli tuolla kentällä, niin kyllähän se on kakkosen ihan älyttömän kovaa, että ruokkii itse itteensä tää homma. Kiitos. Kiitos.